Moi! Tänään me vedetään Fortniteissa ilman aseita haaste. Joo, ilman aseita, eli vaan niin tää pikki on meillä. Ja hiilet ja muukementti saadaan ja autolla saadaan ja niin. Sitten näkee hanke nyt heti tänne jonnekin. Oho, miksi tää lagittaa näin paljon? Niin. Tuohonkin menee joku. Ehkä kun nyt ruvetaan vaan availla chestejä ja kaikkea tälleen. Kevyen kastike ja oot just kokenut Pepperoni Chicken Ranch pastasalatin. Tallenna resepti ja kokeile kotona. Tiesitkö sä, jos tiputat kylmälle pannulle pekonia ja paistat se pikkuhiljaa rapeiksi, sit paistat samalla pannulla kakareita kypsiksi. Ai Tämän jälkeen leikkaat kuutioiksi vihreän valtringan. Punaisen sipulin. Tää mun kannattais tehdä. Kyllä vähän putassa. Tuolla. Okei. Kevyen kastike ja oot just kokenut Pepperoni Chicken Ranch pastasalatin. Tallenna resepti ja kokeile kotona. Tiesitkö sä, jos tiputat kylmälle pannulle pekonia ja paistat se pikkuhiljaa rapeiksi, sit paistat samalla pannulla kakareita kypsiksi. Ai Tämän jälkeen leikkaat kuutioiksi vihreän valtringan. Punaisen sipulin. Näin. Chicken Ranch pastasalatin. Tallenna resepti ja kokeile. Tiesitkö sä, jos tiputat kylmälle pannulle Ja mä koitan ehkä lähteä tuovihoon ja ajaa täls näin ja koska mitäs muutakaan mä nyt tekisin täällä. Ai. Se joten jälleen siihen. Kevyen kastike ja oot just kokenut Pepperoni Chicken Ranch pastasalatin. Tallenna resepti ja kokeile kotona. Tiesitkö sä, jos tiputat kylmälle pannulle pekonia ja paistat se pikkuhiljaa rapeiksi, sit paistat samalla Hei, ja lasermiakkaa me saadaan käyttää. Lasermiakkaa me saadaan. Sovitaan näin. Ja kertokaa kommentissa, jos haluatte, että me vedän tän sillä, että ei saa mitään. Ei mitään. Sitten kypsän pastan sekaan kaikki mitä ollaan just valmistettu. Kevyen kastike ja oot
Niin. Vasta salatin. Tallenna resepti ja kokeile. Ammuta heti. Hänellä onkin hyvä aimi. Otan tähän näin. Sitten tullaankin jo klassikoksi muodostuneeseen osioon, eli reseptin haastavimpaan kohtaan. Tästä on eli tehdään pastakastike. Siihen se tarvii maustamatonta tuntia. Otetaan valkosipulia, sipulia ja suolaa. Ja sitten hellästi sekaisin. Hyppäämään tonne. Kypsän pastan sekaan kaikki mitä ollaan just valittu. Kevyen kastikeen chicken ranch pasta salatin. Tallenna resepti ja kokeile kotona. Joo. Kertokaa kommentissa tai ehdotuksia, mitä haluaisitte, että mä teen videoita teille. Jostain CS:stä tai näin. Noin. Niin kertokaa kommenteissa, jos haluatte, että mä teen jotakin eri lailla. Ai niin, ja näinkin voi tehdä tässä paikallankin vaan. Sitten lagaamaan. Keitä rupes lagaamaan jonka takia. Tuolla. Naattomat selvää. En tiedä, mene pois. Mene pois. Mä katon sen kohta tämän pelin jälkeen. Tiedättekö te mikä toi on? Tiedättekö te mikä toi on? Chatti, tiedättekö legit? Koska mä en tiedä yhtään mikä toi on. Okay. Jaa, se on tommonen. Tiedätkö chatti mikä tohon on tulossa? Koska mua kiinnostaa mikä tohon on tulossa. Mulla alueella 700 metriä. Ja meidän pitää mennä Shockswaveilla ja Shockswave. Mennään tästä katsoa vaikka.
tästä tää nyt tänne saada raksaakin myös. Rupes lagaa. Ja no, tämmönen video oli tällä kertaa ja se on moikkelis moi.